Onnistuuko se? Onnistuuko. Ihan helppo nakki niinkö? Ja ampukaa. Testilaukaus oli siinä. Nyt kävelkää lipuille. Keltaiset keltaiselle lipulle, punaiset punaiselle. Pystäkää mennä tarpeeksi lähelle, et asu, ettei kuulat kulu. Tähän menette siellä vauhdilla jo. Hei, sit kaikki ei ole käynyt täällä, niin menkää vielä tuosta rappusista keskeltäkin katsomaan. Kukkuu, tulkaa lopukin vaan pihan kautta. Tulkaa vaan täältä, kiertäkää vielä noita rappusia ja katsokaa missä olette. Ei vielä pelaitu. Kaksi punaista on vielä pelissä. Emme löydetä niitä. Kyllä ne täällä on, mä näin ne äsken. En mä sitä voi sanoa, että missä, mutta kyllä mä ne täällä kuivurilla on nähnyt. Mikko? Missä äiti? Missä sä oikeasti näit ne? En mä nyt sitä voi kertoa. Hyökkäykseen eikä karkuun, kun pelataan. Hyökkäykseen! Sulla on varmaan varmistin päällä. Oho, no nyt tuli osuma. Vielä on yksi punainen jossain. Kuka voitti? Ei ammuta enää. No niin, tulkakin.